niin, hyvää huomenta, hyvää helmikuun alkua ja tervetuloa meidän sijoitustrategian webinaarin pariin. Tänään äänessä Hertta Alava ja Antti Saari Nordean varallisuudenhoidon strategitiimistä. Meidän sijoitustrategian otsikko tässä kuussa on Maltti on valttia, ja se kuvastaa aika hyvin ainakin meidän mielestä sitä, että miten sijoittaja pitää näihin tyrskyihin suhtautua. Sellainen huomautus tähän alkuun, että tässä on webinaarin päätteeksi mahdollisuus esittää kysymyksiä. Siellä on semmoinen kysymyskenttä, johon niitä voi sitten halutessaan kirjoitella vaikkapa tässä matkan varrella, ja pyritään sitten parhaamme mukaan vastaamaan kaikkiin teidän kysymyksiin. Mutta jos mennään tuohon alkuvuoden tai viimeisen vuoden kehitykseen, niin tässä on nyt aikamoista hermoilua ollut taas markkinoilla, ja näyttää siltä, että nyt noin tammikuun alun hurjat tuotot niin meni enemmän tai vähemmän tässä viruspelkojen mukana. Mutta ei tämä kuitenkaan sitten sen pahempi ole ollut tämä tammikuu, eli plussallahan tässä kuitenkin ollaan myös osakemarkkinoilla tästä huolimatta. Joo, että toki tässä on ollut pientä paniikkia, mutta ehkä ei markkinoilla läheskään niin paljon kuin jos seuraa esimerkiksi kansainvälistä lehdistöä, niin siellä tuntuu, että pelkokerroin on aika paljon kovemmalla tasolla. Eli markkinoilla on etupäässä nähty isoja liikkeitä Kiinassa, mikä nyt on tietysti ihan ymmärrettävää, koska siellähän se virus juuri on, ja eilen nähtiin aika iso liike tuossa Kiinan paikallispörsseissä, että siellä tultiin 8% alas, mutta se johtui siitä, että edellisellä viikolla Kiinan paikallispörssit oli vielä kiinni, kun siellä juhlittiin uutta vuotta, ja ne pääsi sitten hinnoittelemaan tämän kertyneen myyntipaineen sitten vasta eilen. Mutta tänään sielläkin oltiin jo sitten ylhäällä parisen prosenttia, eli ei sielläkään mitään semmoista niin kuin jatkuvaa myyntiä ainakaan toistaiseksi tule. Että toki tilanne elää vielä hyvin paljon ja on vaikea sanoa ihan täysin, mitä tulee tapahtumaan, mutta markkinat on nyt kuitenkin reagoinut positiivisesti ihan tuloksiin ja tämmöisiin perustekijöihin, talouslukuihin, mitä tässä on tullut, niin se on ihan huojentavaa. Joo, ja eikö noin Kiinan paikallispörssit, sähän kun olet niidenkin kanssa joskus joutunut urallasta tekemisiin, niin eikö ne ole vähän sellaisia kovemmin heiluvia eläimiä kuin sitten nämä länsipörssit? Joo, on ne aika eri eläimiä, että jos katsoo niin kuin Hongkongin pörssiin, niin siellähän kurssiliikkeet on yleensä paljon rauhallisempia, että siellä on paljon institutionaalisia sijoittajia, kansainvälisiä sijoittajia, mutta sitten Shenzhenissä ja Shanghaissa on sitten hyvin paljon paikallisia yksityissijoittajia, jotka sitten tekee osakeanalyysiä aika lailla omin keinoin, eli siellähän välillä lukee näitä juttuja, että on TL-lehdistä ennustettu, että mikä nyt voisi olla se voittava osake ja näin poispäin, että hyvin tämmöistä niin kuin sentimenttivetosta ja hyvin paljon pelataan velkarahalla myös, jolloin sitten tavallaan sekin aiheuttaa näitä isoja liikkeitä, että siitä ei kannata, että oikeastaan silloin kun puhutaan kehittyville markkinoille sijoittamisesta ja Kiinaan sijoittamisesta, niin kannattaa yleensä enemmän katsella sitä Hongkongin pörssiä. Joo, ja tästä nyt kuitenkin hermoilusta huolimatta, niin mennään vähän asiassa eteenpäin, niin me kuitenkin ollaan kovasti sitä mieltä, että maltti on valttia tässä sijoittamisessa, ja ihan jokaiseen uutisotsikkoon ei kannata reagoida. Kun me katsotaan maailmaa, niin me katsotaan sitä tällaisten kuuden eri tekijän kautta, ja kyllä nämä tekijät edelleenkin meidän mielestä viittaa siihen, että on tai osakkeet todennäköisemmin pärjää korkosijoituksia paremmin kuin ei. Eli arvostus edelleen, osakkeita tukeva rahapolitiikka, toki niin kuin siinä mielessä rupeaa olemaan varsinkin länsimaissa aika rajoilla, että ei sieltä varmaan enää hirveästi lisäelvytystä tule, mutta kuitenkin on sellaisilla tasoilla, että se tukee taloutta ja osakkeita tästä eteenpäin. Samoin tulokset ja talousnäkymät alkaa pikkusen olla paremmassa jamassa, ja tunnelmatkin itse asiassa nyt tämän viimeisimmän panikoinnin jälkeen, se on vähän semmoinen hassu juttu, että silloin kun tunnelmat on kaikista myönteisimmillään, niin silloin pitää sijoittajan olla pikkusen varpaillaan, ja sitten taas kun markkinatunnelmat rupeaa pikkusen synkistymään, niin silloin on paremmat tuottomahdollisuudet, ja meidän mielestä nyt tämä
viimeisin liike, niin jossain määrin antaa siihen mahdollisuuden. Joo, tosiaan ehkä joskus on itse tälle leikkimielisesti vähän sanonutkin, että silloin kun Hesari kirjoittaa jostain kriisistä useamman aukeaman päivässä, niin silloin usein se on jo kyllä jossain määrin hinnoiteltu. Ja Antin kanssa tosi just juteltiin ennen tänne tuloa, että meillähän kuukausi sitten markkinoilla hermoiltiin kolmannesta maailmansodasta, kun Iranissa oli tämä tapahtuma, missä tapettiin tämä USA tappoi tämän iranilaiskenraalin ja Iran vastasi siihen sitten tällä ohjusiskulla. Niin sekin hän oli tosiaan vasta tässä kuukausi sitten ja silloin pelättiin kovasti sotatapahtumia ja nyt siitäkään ei enää kukaan murehdi, että sekin on niin kuin rauhoittunut, joka oli kuitenkin aika eri luokan tapahtuma mun mielestä. Joo, kyllähän siinä varmasti niin kuin riskit oli huomattavasti korkeammallakin jopa kuin nyt tässä tämänhetkisessä tilanteessa ja osittain kyllä tästä markkinan vahvuudesta ja näistä perustekijöiden vahvuudesta kaikesta huolimatta tai huolimatta siitä, mitä tuolla nyt näkee kirjoitettavan, niin kertoo se, että just tämäkin kyseinen tapahtuma, niin kestiköhän se yhden vai kaksi päivää, markkinat jakso vähän laskea siitä ja sitten sen jälkeen palattiin takaisin nousu-uralleen. Selkeästi niin kuin sellaisia hyviä vaihtoehtoja ei tässä kuitenkaan ole. Mutta sitten jos mennään eteenpäin, yritetään pitää jonkunnäköistä kuria tässä aikataulun suhteen, niin nämä talousnäkymäthän on tärkeä asia tietenkin sijoittajalle, varsinkin kun osakkeita ja korkoja vertaillaan keskenään. Ja meidän, kun me katsotaan näitä, niin se oleellinen asia ei nyt ole välttämättä se, että kuinka monta prosenttia se maailmantalous kasvaa kunakin vuonna tai kuinka monta prosenttikymmenystä, vaan se on enemmänkin se, että mennään oikeaan suuntaan. Meidän omat ekonomistithan tuli tuossa viime viikolla ulos oman ennusteensa kanssa ja heidän mielestään tänä vuonna talous kasvaa samaa kyytiä kuin viime vuonna. Meille tärkeää siinä on se, että isot taloudet ei mene taantumaan. Silloin niin kuin sijoittajalla on hyvin asiat. Jos me katsotaan tuota vasemmanpuoleista kuvaa, niin siinähän nyt on itse asiassa tullut ihan tärkeää uutta tietoa tässä ihan viime päivinä. Eli tässä kuvataan yritysten luottamusta, kun ne on 50 päällä, niin silloin puhutaan, että kyseinen toimiala, eli teollisuus tumman sinisellä ja palvelualat vaaleilla on kasvussa. Ja kun nämä molemmat on mennyt tässä parempaan suuntaan kuukausi toisensa jälkeen, sen jälkeen kun ensin 18 kuukautta tultiin yhtä kyytiä alaspäin tuossa 2018 ja 2019 välillä, niin tämä on selkeästi ollut yksi sellainen tekijä, joka on muuttanut kyllä tämän markkinoiden suunnan. Ja vaikka tämä teollisuuden elpyminen ei olisi yhtä voimakasta kuin se hidastuminen viime vuonna ja toissa vuonna, niin se ei oikeastaan ole se merkityksellinen asia, vaan se, millä sijoittajan kannalta on merkitystä, on se, että ne taantumapelot on voitu siivota sieltä sivuun. Joo, että kyllä me uskotaan, että tässä tälle vuodelle on edelleen ihan hyvät edellytykset ja talouskasvun kehittymiselle, että se, missä eniten kasvu tänä vuonna tulee kiihtymään, niin se on kehittyvissä maissa Kiinan ulkopuolella. Et näin ennustetaan, että Kiinahan nyt sanotaan ennen tätä koronavirusepidemiaa on ennustettu semmoista karvan alle 6% kasvua, mutta sitten latinalaisessa Amerikassa, Intiassa ja monissa muissa Aasian maissa ja Afrikassa niin kasvun pitäisi kiihtyä. Ja oikeastaan se kiihtyminen on ihan mahdollista edelleen, koska viime vuosi oli erittäin huono monissa näissä maissa, että mentiin siellä jopa nollan tai prosentin kasvussa, ja nyt kun korkoja on leikattu viime vuonna näissä maissa tosi paljon, niin ei tarvitse ihan hirveän paljon niin kuin tapahtua, että se kasvu oikeasti kiihtyy. Ja tietysti sitten se iso kysymys on, että mitä Kiinan kasvulle tässä nyt sitten tapahtuu, mutta perusajatus meillä on se, että menee aika lailla niin kuin aikaisempienkin epidemioiden tapahtuessa, eli esimerkiksi silloin, kun oli tämä SARS 2003, niin Kiinan BKT laski sillä kvartaalilla, kun se oli pahimmillaan, niin jossain määrin, mutta sitten se palautui, kiihtyi todella kovaksi seuraavalla kvartaalilla, ja vuositason luvuissa me ei nähty enää mitään heikkenemistä. No toki tietysti tällä hetkellä Kiinan vaikutus maailmantaloudessa on isompi kuin silloin, mutta sitten toisaalta taas, että nyt on vaikea saada ihan täyttä selvyyttä, että mitä siellä Kiinassa tapahtuu, mutta tämä alue, missä se nyt tapahtuu, tämä Wuhan, niin se on selkeästi pienempi maantieteellisesti ja talouden kannalta Kiinassa kuin se, missä SARS tapahtui,
Plus sitten nykyään meillä on etätöitä ja kaikki tämmöisiä mahdollisuuksia. Eli Kiinan tekkisektorilta eilen monet yhtiöt kommentoi, että niiden tuotanto on ollut myös uuden vuoden aikaan ihan normaalia ja myös sitä edelleen. Eli ei se ole tilanne sellainen, että koko Kiina siellä seisoo. Jotkut paikat seisoo varmaankin, ja ravintoloissa on tietysti vähemmän ihmisiä, mutta siinkin pitää muistaa, että nykyään meillä on kaiken maailman näitä ruokalähettejä, ihmiset voi tilaa ruokaa kotiin, ne on nyt ehkä tällä hetkellä kotona, voi olla, että ne tekee nettiostoksia ja kaikkea tämmöistä, että eihän, siis nämä on semmoisia, mitä me nähdään sitten jälkikäteen, että mikä se oikea vaikutus oli, mutta Kiinan valtioviranomainen sanoi, että PKT-kasvu mahdollisesti on tällä kvartaalilla 5%, ja mehän aika hyvin tiedetään, että Kiina on aika hyvä estimoimaan näitä omia kasvuprosenttejaan, joten se on ehkä se meidänkin perusoletus tällä hetkellä, että tämä ensimmäinen neljännes on ehkä about 5%, ja sen jälkeen sitten taas vähän kiihdytetään. Joo, ja ehkä hyvä pointti myöskin tuosta oikeanpuolimmaisesta käppyrästä, vaan että kun nythän tosiaan tämä nimenomaan vähittäismyyntikulutussektori on huomattavasti merkittävämpi Kiinassa kuin mitä se oli tuolloin SARSin aikaan, niin silloinkin niin siinä oli muutama kuukausi tuollaista selkeää heikkoutta, ja sen jälkeen palauduttiin pikkusen rivakammille kasvutasoille, eli varmaan tässäkin nyt se kuva on se, että ihan kaikkea sitä ei oteta kiinni, mitä tässä nyt hävitään tämän epidemian takia. Toki sitten taas se rakennettiin sairaala 8 päivässä, yrittäkää itse samaa, niin kyllähän sekin jossain määrin tietysti lisää talouskasvua, mutta kyllähän selvää on, että jonkun verran tämä tulee heikentää ja pikkusen tulee myöskin painaa varmaan tämän vuoden lukuja, mutta se tulee olemaan, jos tämä ei nyt hirveästi pitkity, niin se on kyllä niin marginaalista, että siitä ei kannata niin kuin näissä piireissä hirveästi puhua, että se ei, sijoittamisen kannalta se ei ole enää oleellista, että onko se 0,1% suuntaan tai toiseen globaali talouskasvu jonain vuonna. Ja sitten ehkä hyvä ottaa vielä markkinoita pieni esimerkki, nyt totta kai voidaan sanoa, että tosiaan Kiinan merkitys maailmantaloudelle on paljon suurempi ja sitä kautta mahdollisesti myöskin vaikutukset pörsseihin pitäisi olla isommat. Toisaalta Kiina on myös toiminut paljon päättäväisemmin tämän suhteen kuin SARSin suhteen, eli silloin kun tämä SARS-epidemia jylläs markkinoillakin, niin toki yksi tärkeä pointti on se, että silloin edelleenkin kärsittiin vielä IT-kuplan tuomista arvista, ja voi olla, että tuossa 2002-2003 taitteessakin enemmän käytiin kauppaa vielä sillä IT-kuplan jälkimainingeilla kuin jollain SARS-epidemian mahdollisilla talousvaikutuksilla, mutta tästä, jos nyt haluaa vetää jotain johtopäätöksiä, niin ainakaan silloin noi kurssilaskut ei ollut mitään ihan hirvittäviä, ja toisaalta niin siitä, kun Kiina ilmoitti maailman terveysjärjestölle tästä näistä SARS-tapauksista, niin ei mennyt kyllä kovin kauaa, kun pörssikurssit globaalisti oli jo niin kuin siinä lyhyen tähtäimen pohjissaan. Eli, ja sitten taas kääntäen siinä kohtaa, kun se epidemia ilmoitettiin päättyneeksi, niin sitten oltiin ehditty jo 20% nousta sieltä pohjilta. Et ehkä tämäkin on vähän sellainen, että ei nyt kannata ihan liikaa laittaa painoarvoa sijoittajan myöskään tälle. Huoli se on totta kai ja riski ihan varmasti, mutta niihinkin pitää suhtautua sille jossain määrin realistisesti, että kuinka iso riski todellisuudessa, eli mikä todennäköisyys ja mikä vaikutus. Joo, ja onhan meillä ollut tässä SARSin lisäksi lintuinfluenssaa, sikainfluenssaa, chikavirusta, mersiä ja ebolaa, että kaikki nämä on aina heiluttanut jonkun verran markkinoita, mutta sitten ne on saatu pysäytettyä ja sitten ne on unohtunut aika nopeasti. Et ehkä vielä voi sektoreista mainita sen verran, että mitä me ollaan nähty liikkeitä, niin öljyhintahan on tullut 20% alas, niin luonnollisesti sit öljyyhtiöt on ollut isossa paineessa, ja sitten on ollut luksustuotteiden valmistajat, että kiinalaiset ostaa mielellään Louis Vuittonia ja Hermesia ja muuta, niin siellä on nähty pikkasen painetta, ne on tietysti jo näiden Hongkongin mellakoiden takia, siellä on ollut pientä laskua, ja sitten tietysti kaikki turismiin liittyvät muut yhtiöt, lentoyhtiöt, hotellit ja tämän tyyppiset, niin on laskenut enemmän kuin keskimääräinen indeksi. Ja sitten taas on terveydenhuoltosektorilla on nähty vähän nousua etenkin Euroopassa ja sitten näissä sähköyhtiöissä ja muissa tämmöisissä tosi defensiivisissä turvasatamayhtiöissä, niin niissä on ollut vähän nousua. Joo, ja sitten ehkä yleisemminkin näistä nousumarkkinoista ja mitä niihin kuuluu.
tämä ei sinänsä tunnu nyt enää niin ajankohtaiselta tämä tästä asiasta varoittelu tässä kohtaa, kuin miltä se tuntui silloin puolitoista viikkoa sitten, kun näitä kalvoja oltiin tekemässä, mutta, tai suunnittelemassa, sanotaan enemminkin näin päin, mutta sen muistutuksen kuitenkin nyt lyön tähän, että laskupäivät ja viikot kuuluu sinne markkinanousun keskelle, että meidän mielestä ei ole yksityissijoittajan näkökulmasta välttämättä, jos se nyt ole ihan tosi nopea liikkeinen ja tosi hyvä ennakoimaan, niin ei välttämättä kannata hirveästi näihin hetkittäisiin markkinalaskuihin lähteä panikoimaan. Ja jos me nyt katsotaan tästä ihan pelkästään nyt tässä suhdanteessa, puhutaan näistä niin kuin Yhdysvaltain, tai puhutaan Yhdysvaltain taloussuhdanteesta, niin onhan tuonne mahtunut semmoinen yksi suurin piirtein reilun 10% korjausliike vuoteen, ja sitten jos tähän nyt olisi maalattu noita yli 5% laskujaksoja, niin niitä olisi varmaan sitten ollut semmoinen 2-3 vuodessa. Niistä ei pidä säikähtää. Tämä voi ihan hyvin olla, että tämä koronavirus sai yhden tällaisen aikaan, tai sitten ei. Niin kuin sanottu tuossa aikaisemmin, niin markkinat on nyt näistä viimeisimmistä epävarmuuksista kyllä toipunut myöskin yllättävän nopeasti, ja ehkä myöskin itse voisin sanoa sellaisen, että kun katsoo näitä, niin sehän mitä järkevä sijoittaja yleensä tekee on se, että se katsoo sen pelikirjan, miten näihin on markkinoilla reagoitu vastaaviin tilanteisiin aikaisemmin, jos tulee jotain tällaista paniikkia, ja todennäköisesti se järkevä sijoittaja yrittää myöskin sit jossain määrin ennakoida sitä liikettä. No sitten kun kaikki isot sijoittajat jossain määrin yrittää ennakoida sitä liikettä, niin silloinhan se jää kerta toisensa jälkeen pienemmäksi ja lyhytkestoisemmaksi kuin aikaisemmin. Näin kävi muun muassa näiden poliittisten tapahtumien yhteydessä tässä 2010-luvulla, kun ensin Eurooppa meinasi hajota liitoksistaan ja sen jälkeen tuli Brexit ja Yhdysvaltain presidentinvaaleja ja Italia poliittista kaaosta ja kaikkea muuta, niin kerta toisensa jälkeen ne on ollut vain lyhyempiä ne markkinapaniikit. Voidaan ehkä mennä tästä seuraavaan poliittiseen aiheeseen, ja oikeastaan viime yönäkin tai tämän aamun aikana aika paljon huvitusta aiheuttanut Yhdysvaltain presidenttikisa. Nyt nämä lukemat tässä on siis sellaisia vedonlyöntipanoksia, eli kuinka monta senttiä pitää laittaa, että saa sitten dollarin, jos kyseinen henkilö voittaa presidentinvaalit, ja näistä nyt ehkä voisi todeta sen verran, että nämä ei ole hirveän hyviä ennakoimaan välttämättä nämä vedonlyöntikertoimet aina sitä, että kuka milloinkin vaaleissa voittaa. Esimerkiksi demokraattien osalta niin Biden on saanut kyselytutkimuksissa paljon parempia pisteitä kuin Sanders, eli periaatteessa niin kuin sen perusteella hänen pitäisi olla tuossa kakkosena, mutta nämä nyt on näitä vedonlyöntikertoimia, ja otetaan se pienellä tällaisella mausteella mukaan. Mutta Trump tosiaan edelleenkin pidetään todennäköisimpänä voittajana, ja varmasti jos ei taloudessa nyt mitään ihmeellistä käy, niin kai se on ihan järkevä oletuskin, että hän sitten voittaa, mutta pitää muistaa myöskin se, että esimerkiksi viime vaaleissa, jo nyt varmaan kukaan ei enää muista tässä vaiheessa, niin Trumpinhan ei pitänyt siis missään tapauksessa voittaa, ja sitten jos hän voittikin, niin sen piti olla ihan hirveä katastrofi markkinoille. No, se mitä siinä sitten lopulta kävi oli se, että joo, markkinat laski siinä, kun tämä vaalivoitto tuli ilmi, käytännössä suurin piirtein siihen asti, kunnes presidentti tai uusi presidentti sitten rupesi puhumaan, jonka jälkeen markkinat nousi enemmän kuin mitä ne laski siinä sitä odottaessa. Eli näihinkin kannattaa suhtautua sellaisella pienellä varauksella, että välttämättä maailma ei olekaan sitten lopulta niin synkkä kuin mitä voisi ajatella etukäteen. Joo, ja kyllä se varmaan tällä kertaa se tilanne on se, että jos se Trump voittaa, niin kuin varmaankin käy, niin se on markkinoille tällä kertaa ihan niin kuin ok juttu, että tavallaan viime kerralla vähän niin kuin pelättiin, mutta nyt on kuitenkin nähty, että vaikka Trump pelaa aika erikoisin kortein ja on hyvin niin kuin ristiriitainen persona, mutta hän sitten kuitenkin niin kuin ainakin osakekurssien tasosta välittää, eli sijoittajan kannalta niin hän voi olla niin kuin ihan asiallinen valinta. Et sijoittajan kannalta varmaan suurin riski olisi, jos Sanders tai Warren valittaisi, että siellä on
hyvin niin kuin demokraattipuolueen mittakaavalla hyvin vasemmistolainen agenda molemmilla, ja ehkä Warrenhan on vielä niin kuin aggressiivisempi ollut, että muun muassa hän on ehdottanut, että tämä liuskeöljyn poraaminen pitäisi ympäristösyistä lopettaa kokonaan, ja tämähän nyt on kuitenkin joku 10% maailman öljyn tuotannosta, niin onhan se aikamoinen esitys. Tuskin se käytännössä toteutuisi, mutta kertoo kuitenkin hänen ajatusmaailmastaan, ja sitten hän on myös ehdottanut näiden isojen IT- ja teknologiayhtiöiden pilkkomista, mikä myöskin olisi tietysti kauhistus osakemarkkinoille. Ja sitten nämä terveydenhuoltosektorin kohdistuvat uudistukset kanssa, niin on ne aika radikaaleja. Ja kyllä mä uskon, että monelle demokraatillekin niin nämä on ehkä vähän liian vasemmistolaisia, nämä sekä Sanders että Warren, ja Biden on niin kuin siinä mielessä, että koetaan vähän turvallisemmaksi valinnaksi siellä, mutta että hänkin on sitten aika iäkäs, joten se on aika hankala tilanne demokraateilla, että heillä ei ole sellaista niin kuin valovoimaista ehdokasta tällä hetkellä, joten se voi olla, että vaihtoehtojen puutteessa niin se on sitten Trump. Joo, ja kyllähän tässä on hyvä muistaa ehkä myöskin se, että kaikki ne asiat, mitä Trump on loppupeleissä saanut eteenpäin, jotka vaatii siis muutakin kuin presidentin oman nuijan, niin on ollut sellaisia, jotka on republikaanipuolueen agendalla laajemminkin. Et nämä tarvitsee edelleenkin presidentit Yhdysvalloissa myös sit sen kongressin tuen, ja jos nyt sattuisikin niin käymään, että demokraatit voittaisi sekä presidentin vaalit että sitten edustajanhuoneen ja vieläpä saisi senaattiin eli ylähuoneelle enemmistön, niin siitä huolimatta niin ihan mitä tahansa presidentin agendaa siellä ei välttämättä ruveta kuitenkaan ajamaan, eli kyllä ne tarvii sellaisen joko puoluetta yhdistävän ehdokkaan tai sitten vaihtoehtoisesti niin sellaisen, tai siis että se puolueen ehdokas tai presidentti voi sitten viedä läpi vain sellaisia asioita, jotka on laajemmin puolueessa hyväksyttyjä. Eli kyllähän totta kai mä oon ihan samaa mieltä siitä, että tässä tulee hermoilua sitten, jos Sanders tai Warren sattuu päätymään sinne ykköspaikalle marraskuussa, mutta sanotaan näin, että kuitenkin heidänkin mahdollisuudet toteuttaa ihan mitä tahansa muutoksia niin on kohtalaisen rajalliset. No sitten vähän hyviä uutisia, aika pitkällisesti me näköjään tuosta politiikasta jaksettiin mohota. Tulostaantuma ei näyttää siltä, että se on jäämässä taaksepäin. Eli Yhdysvalloissa jo itse asiassa viime vuoden viimeinen neljännes, niin näyttäisi nyt, kun näitä raportteja on tullut jo ihan merkittäviltä osin sisään, niin näyttäisi siltä, että se olisi päätymässä plussalle, eli edellisvuotta paremmalle tasolle tulokset. Tietenkin hyvä asia osakkeiden kannalta. Ja jos tässä nyt näin käy, niin tämä on varmaan ehkä väsynein tai sanotaan, että vähiten jännittävä tulostaantuma ihan lyhyessä muistissa. Ja itse asiassa tälle vuodellekin niin näyttäisi siltä, että nämä kasvuennusteet on ihan kohtalaisella tasolla globaalisti. Että ei tuossa hirveästi ole heiluntaa ollut. Yleensä kuitenkin se normaalikuvio on se, että lähdetään sieltä jostain 13% huijakoilta ja sitten se ennuste laskee jo edellisvuoden loppupuolella oikeastaan, ja nyt me ollaan pysytelty aika hyvin tuossa samoilla nurkilla, että kyllä tästä voi vielä tulla, jos nämä ennakoivat luvut ja talousluvut muutenkin jatkaa elpymistään, niin tästä voi tulla ihan hyvin ihan hyvä tämmöinen normaali, vähän reilu 5% vuosi tuloskasvumielessä. Joo, ja etenkin USA:ssahan tämä tuloskausi on ollut siinä mielessä tosi hyvä, että just nämä kaikki isoimmat ja tärkeimmät yhtiöt, joita eniten seurataan, niin sieltä niitä positiivisia yllätyksiä on tullut kaikkein eniten. Että se on symbolisesti merkittävää. Kyllä. Ja sitten vielä arvostuksesta muutama sananen, kun tässä nyt on tätäkin jossain määrin parsittu. Ja kyllähän tämä nyt tietysti on tietyllä tavalla huolestuttava, arvostus on aika korkealla tasolla, jos katsotaan pelkästään tuota vasemmanpuoleista kuvaajaa tuossa. Mehän ollaan nyt käytännössä PE-mielessä, eli osakekurssi per yhtiön tulos, niin globaalisti tuolla käytännössä IT-kuplan jälkeisissä huipuissa. Joku voisi sanoa, että, no, että nyt ollaan menossa kuplatasoille. Ja tietenkin viime vuonnahan tuo arvostus nousi hirveätä kyytiä, koska tulokset ei käytännössä kasvaneet, mutta kuitenkin sitten osakekurssit nousi.
mutta siihen on pakko sanoa, että edellisenä vuonna osakekurssit laski aika kovaa kyytiä ja globaalistikin tulokset kasvoi 20%. Eli voidaanhan me aina ottaa tällaisia yhden vuoden esimerkkejä, mutta vähän pidempi perspektiivi yleensä on paikallaan. Ja sitten toinen juttu on se, mitä tuossa oikealla puolella kuvataan, että loppupeleissä, niin vaikka tämä osakkeiden oma arvostus sinänsä on aika korkea, niin mikä on sijoittajan vaihtoehto? Euroalueen valtionlainoista saa miinusmerkkistä korkoa, rahamarkkinoilla toistaiseksi karkeasti nollan. Et ei siinä, niinku, jos sanotaan, että aikaväli on vähänkään pidempi, niin eurosijoittajan näkökulmasta niin toi peli ei ole kuitenkaan hirveän hankala, jos ei näytä siltä, että asiat on menossa merkittävästi huonompaan suuntaan. Et kyllähän tässä nytkin viime viikkoina niin Saksan pitkät korot, vaikka ne oli syvästi, tai ei nyt syvästi, mutta oli kuitenkin pakkasella vuoteen lähdettäessä, niin on ne onnistunut sieltä vielä laskemaankin. Joo, että kyllä sille aina jos miettii, että paljonko osakemarkkinat voi nousta, niin aina hyvä lähtökohta ottaa se tuloskasvu ja siihen lisätä sitten se osinkotuotto, että jos ei arvostuskertoimissa tapahdu muutosta, niin sen tyyppistä tuottoa voi niin kuin olettaa kuitenkin saavansa. Ja koroista sitten, niin jos korot on nollassa, niin niiden pitäisi mennä tosi paljon pakkaselle, että sieltä sitten tuottoa tulisi. Ja siihen skenaarioon ei uskota varsinkaan nyt, kun Euroopassakin ollaan vähän toipumassa ja sieltäkin alkaa EKP-elvytys olla loppumassa, niin ei ole varmaan syytä olettaa sitä. Niin osakkeissa kyllä kannattaa olla ylipainossa meidän mielestä edelleen. Hyvä. Tällaiset pikkusen ehkä jännittävästä markkinatilanteesta huolimatta, niin ollaan kuitenkin kohtuu optimistisia tämän näkymän suhteen. Oliko meillä jotain, pari kysymystä ilmeisesti löytyy sieltä linjoilta? Joo, kyllä terveisiä täällä tarkkaamon puolelta. Täällä on kaksi kysymystä. Ensimmäinen koskee amerikkalaisia isoja yhtiöitä, eli kun niistä nyt sitten osa on joutuneet sulkemaan toimintojaan Kiinassa, niin minkä takia tämä vaikutus ei näy niiden kursseissa? Tarkempia tietojahan nyt ei ole, niin kuin harva yhtiö on julkistanut, mutta kyllä yleensä nämä, jos on jotain toimintoja suljettu, niin kuin, no ehkä joku Starbucks nyt tulee ensimmäisenä mieleen, että nehän sulki näitä kahviloitaan aika paljon ja siellähän niin kuin tulee ihan tulosvaikutusta, koska jos jätät tämän viikon kahvit juomatta, niin ei varmaan ensi viikolla juo sitten kahdenkertaista määrää kahvia. Mutta muista yhtiöistä niin ei ole ehkä sitten ainakaan tullut sellaisia lausuntoja, että oletettaisiin, että nämä toiminnot on hyvin pitkään kiinni. Et nythän tässä oli ihan, että tämä uuden vuoden lomaa pidennettiin viikolla, joten se on kyllä sen tyyppinen, että mitä jotkut suomalaisetkin yhtiöt on sanonut, että tämmöinen niin kuin viikon ylimääräinen seisokki, niin se kyllä kurotaan aika nopeasti kiinni. Eli toki sitten, jos nämä joutuu pidempään pitämään näitä kiinni, niin sitten varmaan niin kuin voi olla enemmän heiluntaa, mutta ehkä se perusajatus on tällä hetkellä, että puhutaan niin kuin jostain viikon tai kahden viikon ylimääräisestä jutusta, ja sitten osittain sitäkin voi kompensoida etätöinä, että sitähän on myös monet suomalaiset yhtiöt sanonut, että aika monet tekee nykyään, niin kuin, tai tällä hetkellä Kiinassa etänä näitä hommia. Ja sitten seuraava kysymys, että, ja tämä liittyy nyt tähän Yhdysvaltojen politiikkaan, että eikö nyt olekin tärkeintä, että ne demokraatit saisivat enemmistön marraskuussa sekä edustajanhuoneessa että senaatissa? Ja tällä olisi niin kuin isoin vaikutus sitten tuohon talouteen. Niin, riippuu vähän siitä, että mitä sitä toivoo. Tietysti jos demokraatit voittaisi kaikki kolme, eli saisivat myös sitten presidentin paikan, niin silloinhan he voisivat sanella niin kuin jossain määrin heidän puolueen keskeisiä linjauksia sinne agendalle. Ja yksi näistä jutuista, mitä siellä käytännössä kaikki demokraattiehdokkaat on jossain määrin puhuneet, on näiden tämän yritysten veroalen kumoaminen, jonka Trump teki. On vähän hankala sanoa, että toteuttaisiko he sitä oikeasti todellisuudessa, mutta sanotaan, että näin sijoittajan ja talouden näkökulmasta niin tämä ei välttämättä olisi kyllä paras mahdollinen lopputulema. Totta kai on myös toinen puoli tällä asialla, että kyllähän tämä Trumpin politiikka on ollut alijäämää, siis valtiontalouden alijäämää kasvattavaa, ja sitä kautta, niin, tai sanotaan, että sekin olisi jossain vaiheessa hyvä saada kyllä kurottua umpeen, ettei sitten kasvateta ongelmia jossain pidemmällä tulevaisuudessa.
mutta en ehkä lähtisi ainakaan siihen, että nyt tällainen niin kuin demokraattien värisuora tässä nykytilanteessa olisi välttämättä ihan paras mahdollinen vastaus. Et totta kai jos demokraatit voittaa sekä ylähuoneen että alahuoneen ja Trump voittaa presidentinvaalit, niin silloinhan joo, sit voidaan sanoa näin, että se olisi varmaan kaikista paras, koska sitten ei tapahdu mitään ja markkinat tykkää siitä, että politiikassa ei ole epävarmuutta. No niin, sitä täällä olisi vielä kysymys, että nyt on puhuttu paljon USA:sta ja Kiinasta, mutta mikä on teidän näkemys Pohjoismaihin, joko talouskehitys Ruotsissa ja Norjassa olisi saamassa vauhtia? No kyllä meidän ekonomistien ennusteet on vähän sen suuntaisia, että ei ehkä ihan vielä, eli heillä ennusteissa on hidastuvaa kasvua Ruotsissa ja Norjassa, mutta ei mitään katastrofia. Samahan on Suomen osalta, että toki niin kuin kasvuennusteet on pikkusen plussan puolella, mutta ei tosiaan jakseta olla ihan hirveän optimistisia tai myönteisiä tämän näkymän suhteen. Eli ei vielä ainakaan näillä näkymin ole mitään kovaa kasvun kiihtymistä näissä maissa luvassa. Selvä. No sitten vielä päivän viimeinen kysymys, ja tämä kuuluu näin, että miten high yield puolella globaalisti credit defaultit käyttäytyy? Joo, eli maksuhäiriöistä siis kyse, ja nämä on kyllä hämmästyttävän matalilla tasoilla pysytelleet edelleen, että nythän totta kai kun öljyhinta on tullut noin kovaa alaspäin, niin voi olla, että tästä mennään muutamia kuukausia eteenpäin ja siellä alkaa sitten nimenomaan öljyn tuottajien näiden vähän riskisempien papereita erääntyä, niin sieltä voi tulla jossain määrin riskejä, jos öljyhinta pysyttelee noin matalalla, mutta muuten niin eipä ne hirveästi ole sieltä nousseet huolimatta siitä, että tässä niin kuin ihan mittavia taloushuoliakin oli kuitenkin reilu vuosi sitten. Kiitos kuulijoille mielenkiinnosta ja kiitos kysyjille. Ja ei muuta kuin oikein hyvää helmikuuta ja tuottoisaa alkanutta vuotta.